No perkeleen, näkyyhän se, kai sen näkyy. Putsataan sitten jotain muutakin välillä kuin niitä Kiinan moposkaasaneita. Mikäs tää muuten olikaan? Mikumi? Vissiin, joo. Vaan muu tähän suuttimia. En tiedä. Mä pesin tästä tota noin ja nyt tää... Kun tota noin se Honda... Se ei lähtenyt käyntiin kuin... Ryyppypullolla. Eli ruippaamalla sinne kamaa. Oh, joo, muuten menee hienosti. Kaikki paikat puhtaaksi ja puhallellaan. Ja... Oh, joo, tulee joka paikasta. Tässä on muuten se öljy. Minä se muuten menee toi öljy? Kannattaa täytyy oikein katsoa tarkasti. Mennään öljyluiskutusjuttu. Toi ruuvi nyt vaan ostaa tot luistia. Ja... Tossa on tyhjäkäyntiseospiirin ruuvi. Suuttimet, nekin täytyis... Kyllä ne rupee olemaan aika puhtaa. Tämähän on tällaista rasvan poistajaa vaan, että tämähän ei oo mitään vaarallista ainetta. Tää on muuten ihan tukossa tää. Mistähän mä löydän niin vitun pienen... millä saa tän tota noin tyhjäkäyntisuuttimen. Tää on pääsuutin. Täytyy yrittää katsoa suuruuslasille, että minkä koko siinä on. Tota noin. Mutta Honda lähti hienosti kyllä käyntiin. Laittoi se tota noin akun silleen viritykselle ja starttikin toimi. Startti on kyllä tästä, että mä käyn sen läpi. Se meinaan toimi vähän aikaa ja sitten sanoi naks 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 naks. Voi olla, että virta, no ei se kyllä virtakaan mennyt läpi, mutta nää, se on se vissiin monta vuotta nämä kaikki niin hapettuneet, ettei se sano kunnolla maata tai virtaa, että sano naks naks. Tai sitten se apusolenoidi on tota noin, tai sitten sille pitää tehdä jotain. Nää laitetaan tästä kasaa, näitä niin häävikaasari on. Jotkut sanoo, että... Vaihan Mikumiin. Vittu, mä näet tästä mitään hienoa. Kaikissa on saatana samanlainen täyskaasuseosputki, neula, tyhjäkäyntiseospiiri. Tästä puuttuu kiihdytyspumppu, ryyppy kyllä on sähköinen. Mutta tota noin... Ihan samoja paskoja. Ruisku se olla pitäisi. Mutta vois läppärillä ohjelmoida joka alueelle sopivaksi. Mutta tällaista täällä nyt tapahtuu. Tääkin täytyy kutsuta ja sitten laittaa vähän sen kevyttä öljyä. Tällaista tapahtuu.